Bailen jättää keskialueella ja Erkin Juntti liukuu sisään. Siitä Tappara ylivoimaa kuntoon. Nick Bailen lähettää kiekoon ja maskia riittävästi. Tappara johtaa 1-0. Ylivoima maali ja maalin tekijänä Nick Bailen, kun 31 sekuntia on ottelun avauserää pelaamatta. Keskelle Bailen, taustalta rannenlaukaus ja hirvittävä kahden miehen maski on siellä Lundströmin edessä, mutta tällä kertaa menee ohi maalin. Bailen. Kuusela nyt tulee tuohon keskimiehen paikalle. Bailen ja aivan vapaata maalia, kun Bailen tällä siitä etukulmasta Tapparan 2-0 johtoon.